Moi moi, pitkästä aikaa. Ähm, Mä olen saanut ison paketin. Mä en ole 100% varma, mitä siellä on, mutta mä luulen, että siellä on tekijän kappaleet mun uudesta selkomukautuksesta. Ja tämä on nyt superjännittävä äh, paketin avaamisvideo. Mulla on sakset ja mulla on paketti. Mä en tietenkään näe, että miten tämä paketti avataan niin, että kaikki näkee, eikä mene silmä puhki. Se olisikin hyvä video. Tämä on ehkä viimeinen avaamisvideo, jonka mä teen. Tosi kiinnostavaa. Joo, kyllä. Tältä näyttää mun uusin selkomukautus. Tämä on Miika Nousiaisen pintaremontti. Tämä on aika paksu selkokirja. Tässä on 197 sivua. Ja valitettavasti tässä ei ole kuvitusta. Mä olisin halunnut, mutta en saanut. Eli tässä kirjassa on vain tekstiä 197 sivua. Alussa on romaanin kertojat, eli lista tämän tarinan henkilöistä. Ja sitten on sisällysluettelo. Eli tarinan päähenkilö on suomalainen mies, jonka nimi on Sami. Ja tässä kirjassa on 5 kertojaa. Eli on Sami, Samin äiti Seija, Samin sisko Henna ja Samin 2 lapsuuden kaveria Markus ja Pesonen. Ja tässä kirjassa seurataan näiden 5 ihmisen elämää, samaa tarinaa, mutta ne tarinat menee vähän päällekkäin. Suosittelen selkokirjaa kaikille, jotka on opiskelleet suomea jonkin verran ja haluaa opiskella lisää, oppia lisää sanastoa ja kielioppia mielenkiintoisessa kontekstissa. Ja jos haluat ostaa tämän kirjan, niin voit tilata sen multa bit.ly kautta tilaa selkokirjoja lomakkeen kautta. Tämä oli nyt ensimmäinen video, jonka mä kuvasin mun uudella tietokoneella. Ja mä en tiedä, onko tämä laatu nyt yhtään parempi, mutta tässä pitäisi olla vähän parempi valaistus. En tiedä, katsotaan. Mutta tämä oli siis, kiitos jos olet vielä siellä, ymmärrän jos et ole. Mutta tämä oli siis pintaremonttiromaanin, miten se nyt menee näin päin? Pintaremontti selkokirjan paketin avaamisvideo. Moi moi!